Hyvää päivää kaikki ja tervetuloa Pupupuuron nörttinukoksen pariin. Tässä näette mahtavan koneen, jonka sain ilmaiseksi. Tässä Gaming Beast Hirmo Monsterissa on prosessorina vissiin Pentium 2 ja käyttäjärjestelmä toimii Windows 95. Jos näihin tarroihin on siis luottamista. Koneen takaa paljastuu nettikaapelin kohta, luultavasti dial-up, VGA-kohta ja jopa kaksi USB:tä. Kuitenkin käyttäjärjestelmäksi paljastui Windows XP. Tää prossu Intel Pentium 2 on 400 MHz, 0.4 GHz. Ei oo ihmekään, että tää käynnistyy aika kauan. Ja sit tuli seuraava ongelma, ja se on se, että ne USB-kohdat siellä takana ei toimi. Niin mun piti hakea varaston perältä tämmösiä vanhoilla liittimillä varustettuja. Niitten pitäisi toimia. Ja mä olen nyt yrittänyt kaikenlaisia erilaisia hiiriä näppäimistöjä, USB ja tänne liittyviä. Eikä tää kone tajua mitään. Ei mitään, ei näppäimistö, ei näppäimistö käynnisty. Ei edes hiirtä. Tähän vaan poppas tämmönen yhdessä vaiheessa esillä, mutta mitenpäs klikkaat, kun se hiiri ei liiku. Hiirestä tulikin mieleen, että kuinkas moni on joskus käyttänyt tällaista niinku oikeesti konehiirenä, tämmöstä, missä on tämmönen oikea pallo sisällä. Oi, kyllä sen ajan muistaa, kun tää pallo meni aina ihan täyteen karvoja, eikä enää pyörinyt hyvin, ja sitten piti avata ja kaivaa tää pallo tuolta ulos. Eli nyt sit mä avaan tämän koneen ja tutkin sen sisältä, että millaista siellä sisällä on. Toi on söpö. Pistä salama päälle. Toi! CPU-kuuleri. Mitä tämmönen pikkuvimpula tekee? No eipä tämmöset vanhat prosessorit 400 MHz yksi ydin. Eipä se paljon lämpöä tuota. Ja sit on tää näytönohjaajankin ihan yhtä komea. Vautsi, mikä näyttis. Ja sitten tässä on tää nettiohjaus. Ja sitten täällä on näköjään äänikortti vielä erikseen, kun sinun luki tuolle. Tuolta päin. Siinä lukee tossa, että kreative. Täältä tuli ainakin kaksi kovalevyä, mä en katso, kun isoinen on. Ei puhuta varmaan kauhean monet gigabitista. Parit levykohdat, se on glouto, kun vanhoissa koneissa oli monta levykohtaa, sitä korppukohta siihen päälle. Mä en tarvii edes yhtä kovalevykohtaa. Mahtava puversuppi kyllä, mikä sitä edet on? Delta Electronics. 200 wattin puversuppi. Prossu paljastuikin irrottamisen jälkeen Celeron FV524RX500-seksi. Se on vaan Celeron 500 megahertsiä nimeltänsä netissä tunnetaan. Näytönohjain on Atirage 128 Pro 16 megabitin muistilla. Ihan mahtavasti muisti. Tässä näkyy nämä muistimoduulit. Molemmat on 8 megabitin muistimoduuleita. Ati teki siis omat näytönohjaimensa ennen kuin AMD osti sen itselleen. Ja mun mielestä on tosi hassua, että AMDin sivuilta löytyy vielä oikeesti driverit tätä näytönohjainta varten. Mitä ihmettä? Miksi? No ihan sama, se on hyvä, että tuetaan vielä vanhojakin tuotteita. Ja RAMia löytyy yhteensä mahtavat 256 megabittiä. 2 64 megabitin tikkua ja 1 128 megabitin tikku. Erittäin muhkea RAM-määrä siis. Tallennustilakaan ei lopu kesken, koska näissä kovalevyissä on yhteensä mahtavasti hiukan yli 10 gigabittiä tallennustilaa. 6.4 gigaa ja 8.4 gigaa. Mä etin YouTubesta gameplaytä näillä komponenteilla, joten tässä on millaista näyttää tällä koneella pelaaminen. Five left titans for crest.
Kyllä Tomb Raiderin kanssa ja silloin sai vetää valtavia seikkailuja. Kiitos, kun katsoitte. Moro!